Luemme Matteuksen 22. luku ja siitä alusta. Ja Jeesus rupesi taas puhumaan heille vertauksilla ja sanoi: taivaan valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka laittoi häät pojallensa. Ja hän lähetti palvelijansa kutsumaan häihin kutsuvieraita, mutta nämä eivät tahtuneet tulla. Vielä hän lähetti toisia palvelijoita lausuen: sanokaa kutsutuille, katso, minä olen valmistanut ateriani, minun härkäni ja syöttilääni ovat teurastetut ja kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Mutta he eivät siitä välittäneet, vaan menivät pois, mikä pellolleen, mikä kaupoilleen, ja toiset ottivat kiinni hänen palvelijansa, pitelivät pahoin ja tappoivat. Mutta kuningas vihastui ja lähetti sotajoukkonsa ja tuhosi nuo murhamiehet ja poltti heidän kaupunkinsa. Sitten hän sanoi palvelijoillensa: häät ovat valmistetut, mutta kutsutut eivät olleet arvollisia. Menkää siis teidän risteyksiin ja kutsukaa häihin, keitä tapaatte. Ja palvelijat menivät ulos teille ja kokosivat kaikki, keitä vain tapasivat, sekä pahat että hyvät. Ja häähuone tuli täyteen pöytävieraita. Mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. Ja hän sanoi hänelle: ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne, vaikka sinulla ei ole häävaatteita? Mutta hän jäi sanattomaksi. Silloin kuningas sanoi palvelijoille: sitokaa hänen jalkansa ja kätensä ja heittäkää hänet ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Sillä monet ovat kutsutut, mutta harvat valitut. Mä läksin käsittelemään tätä sillä lailla, että mä tein kysymyksiä tästä itselleni ja yritän niihin vastata. Onko tämä kuninkaanpojan hääjuhla vain muista Raamatun ennustuksista irrallinen vertaus? Miten me sen näemme? Jeesus puhui paljon vertauksilla. Ja hänen vertauksiinsa myöskin suhtauduttiin hyvin monella tavalla. Ymmärtääkseni tämä ei ole, vaan kytkeytyy ihmeellisesti Raamatun kokonaisilmoitukseen. Psalmissa 7 sanotaan näin: Herran sanat ovat selkeitä sanoja, hopeata, 7-kertaisesti puhdistettua. Jeremian 1. luvussa Herra sanoi: minä valvon sanaani toteuttaakseni sen. Jesaja 55. luku. Niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni, korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Minun sanani, joka minun suustani lähtee, ei se minun tyköni tyhjänä palaaja, vaan tekee sen, mikä minulle otollista on, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Niin ei tämäkään vertaus ole mikä tahansa. Tämä on Jumalan sanaa. Sitten tulee kysymys, kuka on tämä kuningas?
kuningas, joka laittoi häät pojallensa. Hän on Jumala, luoja ja taivaallinen isä. Danielissa sanotaan näin. On Jumala taivaassa. Hän paljastaa salaisuudet. Ja tämä Jumala on pystyttävä valtakunnan, joka on kukistumaton. Ja jos kerran on valtakunta, niin kyllä siinä sitten ne häätkin tulee. Myös Danielin 4. luvussa sanotaan, kiitän, ylistän ja kunnioitan taivaan kuningasta. Kaikki hänen työnsä ovat totiset ja hänen tiensä oikeat. Tässä mainitaan sana kuningas. Nyt meillä on valtakunta ja valtakunnassa kuningas. Kuka on kuninkaan poika? Hän on Jeesus, Jumalan poika, Jumala, vapahtaja, välimies Jumalan ja ihmisten välillä. Markuksen 1. luvussa sanotaan, niinä päivinä Jeesus tuli Galilean Nasaretista, ja Johannes kastoi hänet Jordanissa. Heti vedestä noustessaan hän näki taivasten aukeavan ja hengen, niin kuin kyyhkysen laskeutuvan häneen. Ja taivaasta tuli ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Siis Jumala tunnustaa Jeesuksen omaksi pojakseen. Hebrealaiskirjeen 1. luvussa. Minä olen oleva hänen isänsä ja hän on oleva minun poikani. Näin me olemme saaneet valtakunnan, jossa on kuningas ja poika. Ja nyt kun näitä häitä ruvettiin valmistamaan, niin hän lähetti palvelijansa kutsumaan häihin kutsuvieraita. No keitäs nämä ensimmäiset ja toiset palvelijat oli, joita pahoinpideltiin ja jopa tapettiin? He olivat vanhan testamentin mainitsemia profeettoja, Jumalan herättämiä sanansaattajia, vanhurskaita ihmisiä. Hebrealaiskirjeessä sanotaan 1. luku. Jumala muinoin, monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettain kautta. Jeesus itse sanoo Matteus 23. luvussa, voi teitä, kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut. Kun te rakennatte profeettain hautoja ja kaunistatte vanhurskaiden hautakammioita ja sanotte, jos olisimme eläneet isämme päivinä, emme olisi olleet osallisia heidän kanssaan profeettain vereen, niin te siis todistatte itsestänne, että olette niiden lapsia, jotka tappoivat profeetat. Katso, minä lähetän teidän tykönne profeettoja ja viisaita kirjanoppineita. Muutamia heistä te tapoitte ja ristiin naulitsitte, ja toisia heistä te ruoskitte synagogissanne ja vainotatte kaupungista kaupunkiin, että teidän päällenne tulisi kaikki se vanhurskas veri, joka maan päällä on vuodatettu, vanhurskaan Aabelin verestä Sakarian Barakiaan pojan vereen asti, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välillä. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapaat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt. Myös Jeesus sanoo autoa, että olette te kun ihmiset minun nimeni tähden solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikkinaista pahaa. Tämä vaino on päällä tänä päivänä. Keitä nämä kutsutut olivat, jotka eivät tahtoneet tulla, ja miksi he eivät tahtoneet? Katsotaanpas näistäkin.
He olivat Israelin heimo, kansa, joka oli kerta toisensa jälkeen tottelemattomia Jumalan sanalle ja kääntyivät palvelemaan ympäröivien kansojen vieraita jumalia, eli epäjumalia. Tästä aiheesta psalmi 96 sanoo, kaikki kansojen jumalat ovat epäjumalia. Jeremian toisessa luvussa. Minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin. Minut elävän veden lähteen he ovat hyljänneet. Sinun pahuutesi tuottaa sinulle kurituksen ja luopumuksesi saattaa sinulle sinut rangaistukseen. Niin tiedä ja näe, kuinka onnetonta ja katkeraa se on, että sinä hylkäät Herran, sinun Jumalasi, etkä minua pelkää, sanoo Herra Sebaot. Siis nämä on vanhan liiton puolella, vanhan testamentin puolella mainittuja tapauksia. Ja näiden tapausten tähden tuli tuomio. Ja nyt kysytään, mikä oli tämä kuninkaan sotajoukko, joka tuhosi nuo murhamiehet ja poltti heidän kaupungissa. Löytyykö sille selitystä? Raamattu kertoo, Pohjois-Israelin asukkaat, nämä 10 heimoa, joista puhutaan vieläkin, vietiin Assyriaan, Mesopotamiaan ja Mediaan. Vuosina 733 ja 722 ennen Kristusta. Heidän valtakunta hävisi ja hajoisi. Vieläkin puhutaan näistä kadonneista heimoista. Toinen kuningasten kirjan 18. luku mainitsaan. Ja Assurin kuningas vei Israelin pakkosiirtolaisuuteen Assuriin. Sen tähden, että he eivät olleet kuulleet Herran Jumalansa ääntä, vaan olivat rikkoneet hänen liittonsa. Nebukadnessar vei 598, 586 ja 597 ennen Kristusta vankeja Baabeliin. Ja niistä sanotaan toisen kuninkaan kirjan 24 luvussa. Ja Nebukadnessar, Baabelin kuningas, ryntäsi kaupunkiin. Hän vei sieltä kaikki Herran temppelin ja kuninkaan linnan aarteet. Hän rikkoi kaikki kultakallut, jotka Israelin kuningas Salomo oli teettänyt Herran temppeliin. Tapahtui niin kuin Herra oli puhunut. Ja hän vei pakkosiirtolaisuuteen koko Jerusalemin. Sitten tämä asia vielä jatkuu. Baabelin kuninkaan palvelija tuli muutaman kuukauden kuluttua. Hän poltti Herran temppelin ja kuninkaan linnan ja kaikki Jerusalemin talot. Kaikki ylhäisten talot hän poltti tulella. Repi maahan Jerusalemin muurit yltympäri. Ja vei pakkosiirtolaisuuteen kansan tähtiit. Tämä on tapahtunut. Jeesuksen vertaus on kummallisesti historiaa. No, entäs keitä ovat nämä uudet palvelijat, joille kuningas sanoi, menkää siis teidän risteyksiin ja kutsukaa häihin, keitä tapaatte. He olivat Jeesuksen opetuslapset, siis apostolit, ja heidän aikanaan uskoon tulleet sekä kaikki Jeesukseen uskovat meidän päiviimme saakka. Jeesus itse antaa ohjeet Matteuksen 28 luvussa. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Sitten Markuksen lopussa on näin. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen.
He lähtivät ja saarnasivat kaikkialla, ja Herra vaikutti heidän kanssaan ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Vielä tätä samaa kutsua ja lähetystä Jeesus sanoo tässä Johanneksen 17. luvun ylimmäispapillisessa rukouksessaan. En minä rukoile, että ottaisit heidät pois maailmasta, siis hänen opetuslapsensa, vaan että sinä varjelisit heidät pahasta. He eivät ole maailmasta niin kuin en minäkään maailmasta ole. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun, että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat niin, että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Tämä sana tuli tälle ajalle jo. No, keitäs tänne hääjuhlaan sitten kutsutaan? Kaikki ihmiset kaikkina aikakausina ovat kutsuttuja saamaan pelastuksen. Jeesus maksoi kaikkien synnit kuollessaan viattomana ja synnittömänä ristin puulla Golgatan kummulla. Johanneksen 3. luku. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. No, nyt meille tulee mieleen, että meillä on nyt jo hääjuhla, jota varten kutsutaan sinne. Jumala kutsuu poikansa Jeesuksen hääjuhlaan. Mutta missä se on tämä hääsali, jossa ne juhlat pidetään? Lyhyesti taivaassa. Sen tuntuu tietävän suurin osa ihmisistä. Vielä tänä päivänäkin ihmiset kyllä haluavat taivaaseen. Muistan vuosikymmeniä taaksepäin omaakin lapsuutta, niin kyllähän taivas tuntuu olevan semmoinen paikka, että jonne lapsikin ymmärsi kaipaavansa, siellä on sitten rauha ja siellä on kaikki hyvin. Vaikka ei kovin paljon maailmasta vielä silloin tiennytkään, mutta se oli ihmeellinen paikka, johon kaipasi päästä. Ilmestyskirjan 19. luku, siellä sanotaan näin. Ja valtaistuimelta lähti ääni, joka sanoi, ylistäkää meidän Jumalaamme, kaikki hänen palvelijansa, te, jotka häntä pelkäätte, sekä pienet että suuret. Sillä Herra, meidän Jumalamme, kaikki valtias, on ottanut hallituksen. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antamakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet. Ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vanhurskautus. Hautuvat ne, jotka ovat kutsutut karitsan hääaterialle. Siis tämä hääateria ja hääpaikka on selvä ja kutsu sinne. Se on todellisuutta. Toinen korintolaiskirja 11. luku Paavali kirjoittaa jopa näin. Olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle,
asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Tästä voi sanoa, ottakaa itsellenne. Meillä on näin ihmeellinen kutsumus. Puhtaan neitsyen kutsumus. Meidät on kutsuttu sinne taivaalliseen hääsaliin morsiameksi. No ketkäs nämä hääjuhlat sitten valmistaa, kun niitä kerran valmistaakin täytyy? Jeesus itse lupasi mennä valmistamaan sijaa. Uskon, että enkelit auttavat häntä. Hebrealaiskirjeen ensimmäisessä luvussa sanotaan, hän tekee enkelinsä tuuliksi ja palvelijoiksi tulen, palvelijansa tulen liekiksi. Eivätkö he kaikki ole palvelevia henkiä pelastukseen, palvelukseen lähetettyjä niitä varten, jotka saavat autuuden periä? Kyllä siellä taivaassa varmaan ne hääsalin ja kaikki ne valmistelut on tehty. Eikä siellä ole mitään vaihteen varjoa, niin kuin sanotaan, että voisi sanoa, että ei ole tarvikkeita tai joku ei nyt sitten ole kohdallaan. Täällä me nähdään hyvin paljon kaikkea, mikä on epätäydellistä, mutta kyllä siellä on varmasti ihmeelliset juhlat tulossa. Mitä tähän käskyyn tai tähän kuninkaan lausumaan sanoo? Kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Jumala on rakkaudessaan yhdessä Jeesuksen kanssa valmistanut syntien sovituksen kaikkien ihmisten ulottuville. Kaikki voivat tulla, jos vain haluavat. Nämä juhlat on kaikille varattu. Johanneksen evankeliumin 6. luvussa sanotaan, Jeesus itse sanoo, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Minun isäni tahto on se, että jokaisella, joka näkee pojan ja uskoo häneen, on iankaikkinen elämä ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Sitten Jeesus sanoo, minun isäni kodissa on monta asuinsijaa, jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Kyllä se on hyvissä käsissä se hääjuhlan valmistaminen. Hebrealaiskirjassa vielä mainitaan ja vahvistetaan tätä, että Jumala on näinä viimeisenä päivinä puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi ja jonka kautta hän myös on maailmat luonut ja joka istuu majesteetin oikealla puolella korkeuksissa odottamassa, kunnes minä panen sinun vihollisesi sinun jalkoisi alle astinlaudaksi. Siellä Jeesus on parhaillaan isän oikealla puolella valtaistunnolla, niin Raamattu todistaa. Mutta nyt tullaan siihen ongelmaan, joka tässä kaiken pohjana on. Ketä kuvaa tämä häävieras, joka ei ole pukeutunut häävaatteisiin? Tämä on tämän vertauksen kaikkein ikävin asia. Hänestähän me luettiin näin. Silloin kuningas sanoi palvelijoille, anteeksi tästä työstä. Mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. Ja hän sanoi hänelle, ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle, vaikka sinulla ei ole häävaatteita? Mutta hän jäi sanattomaksi.
Silloin kuningas sanoi palvelijoille, sitokaa hänen jalkansa ja kätensä ja heittäkää hänet ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Siinä on mies, jonka hääjuhla päättyy näin ikävästi. Jos mä voisin sanoa, niin minun melkein sydämeni vapisee jo pelkästä ajatuksesta, että tämä kaunis vertaus, jossa Jeesus on paljon historiaa kertonut, päättyy näin ikävällä tavalla. Eikö tämän pitänyt olla ilojuhla? Täällä on varmaan monta naista, jotka ovat omia häitään varten iloiten valmistautuneet morsiamen osassa. Ei niistä hääjuhlista varmaan kukaan toivonut teistä, että ne näin ikävästi päättyisivät jonkun häävieraan kohdalta, että täytyy heittää pihalle. Mutta Jeesus on tämän kertonut, koska se on Jumalan sana. Ymmärrän, että hän, tämä mies, josta puhumme, häävieras, on pitänyt halpana kutsujaa, eli kuningasta ja kuninkaan poikaa, jonka juhlasta on kyse. Hän on halveksinut tätä Jumalan kutsua, kuninkaan kutsua. Jeesus itse sanoo Matteuksen 7. luvussa, kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältä ovat raatelevaisia susia. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Niin te siis tunnette heidät heidän hedelmistään. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut. Menkää pois minun tyköäni te laittomuuden tekijät. Onkohan niin, että nämä väärät profeetat ja opettajat, ne on meidänkin keskuudessamme. He eivät kunnioita Jumalan sanaa, Jumalan sanana. He tykkäävät opetuksesta korvasyyhyynsä. He haluavat kuulla vain suloisia sanoja. Rauha, rauha, ei hätää mitään. Jumalan rakkaus. He kiertävät sen ahtaan portin. He eivät tarvitse Jeesusta, Jumalan poikaa, joka niihin hääjuhliin kutsuu. Ja jonka hääjuhlasta on kysymyskin. He selittävät Raamattua. Ei tuo tarkoita sitä. Se on käännösvirhe. He sanovat hyvin helposti, et voi lukea Raamattua, kun et ole lukenut teologiaa niin ja niin monta vuotta. Et ole vielä siinä päässyt alkuunkaan. Mä kiitän siitä, että meillä on Raamattu omalla kielellämme.
Ja ihan sillä kansakoulun lukutaidollakin sitä voi lukea ja siihen voi uskoa. Ja ihmettelen sitä, että ne vuosikymmenet, mitä itse olen elänyt, niin muistan sodan päättymisen jälkeen, kuinka 40- ja 50-luvulla oli Suomessakin herätystä. Ei silloin varmaan kukaan todellisuudessa Jumalaa halunnut kieltää ja olisi kieltänyt. Jos jossain oli pyhäkouluja lapsia varten, niin sinne tuli kaikki lapset. Ei se ollut niin, että ei sinne voi mennä. Joku ehkä kielsi. Mitä aikaa me nyt elämme vuosikymmenien jälkeen? Ihminen uskoo nyt sitä, mitä siellä käärme sanoi. Teistä tulee kuin jumalat. Onko maailma paremmaksi tullut? Mä olen aina ihmetellyt sitä, että kun ihmisillä oli todellisia kärsimyksiä ja todellisia vaikeuksia, nuoret ikäluokat joutuivat lähtemään sinne, minne he eivät halunneet, mutta heidän piti lähteä. He olivat siellä vaarallisissa eturintamapaikoissa kotiensa puolesta. Ei siinä kysytty ihmisoikeuksia, eikä miltä tuntuu, ja mua ei kiinnosta. Ei ollut mitään yhdistyksiä ja seuroja joka ikan pilkun päälle. Eikä kukaan lakimies tullut heitä puolustamaan, ettei tarvitse lähteä. Ja sitten kun tuli kotirintamalle sanomia, jotka olivat lopullisia, missä oli se auttajien joukko, jotka tulivat ymmärtämään, pyörittämään ympäri ja kantamaan toisen kuormia, kun sulle on nyt näin huonosti käynyt. Ihmiset kestivät. Ei kukaan puhunut mielenterveysongelmista. Nyt ei muuta olekaan. Missä oli ne avustusluvut, joista sai hakea? Jokainen talous sai omat kuponkinsa, korttiannokset, joita sai kaupasta ottaa. Ja jos sieltä sai jonkun verrankin, muutamankin desin maitoa, niin kyllä se varmasti kannettiin kotia, eikä nyrpistetty nenää, ei maitoa voi juoda, lehmä on paha otus. Se oli monen pelastus, että oli lehmä, edes jonkinlainen lehmän kanttura. Niiden vaikeuksien läpi, joka on tullut, ei voi ymmärtää tätä päivää ja tuhlausta ja valitusten määrää. Ei Jumalan sana enää kelpaa. Mistä tulee se mies, jolla ei ole häävaatteita? Onko sinne hääjuhliin ruvettu kirjoittamaan omia lippuja? Onko Jumala pantu sille asteelle monen ihmisen mielestä, että hänen sanallaan ei ole mitään merkitystä? Me itse tehdään moraalisäännöt. Meistä tuntuu nyt hyvälle, että näin tehdään ja tämä on oikea, tämä on sallittua. Ei lueta Jumalan sanasta, mitä siinä on opetettu meille. Ja se on kuitenkin niin ja aamen. Apostolit jo heti alussa valitsivat selvän ja suoran tien. Kun heitä kiellettiin kertomasta, että Jeesus on noussut ylös, heitä ruoskittiin ja he kiittivät siitä Jumalaa. Heidätkin on katsottu arvolliseksi kärsimään vaivaa Jeesuksen nimen tähden. Enemmän tulee totella Jumalaa kuin ihmistä. En olisi uskonut
sotavuosien jälkeen, että Suomessa käydään raamatusta oikeutta. Maallinen oikeus luulee olevansa raamatun yläpuolella. Kuka on antanut sen tuomiovallan sille? Samaan aikaan eduskunta ja oikeusistuimet, siellä vannotaan raamatun kannen päällä tai avoimen kirjan päällä puhuvan totta. No ei niihin puheisiin sitä tarvitse välittää, kun ei kerran sitä raamattuakaan uskota. Miten ristiriitaista se on? Tässäkin maassa pitäisi moraaliasiat pistää ihan uusiksi alusta loppuun saakka. Se on niin vääristettyä. Mutta me elämme nyt sitä aikaa, että näitä miehiä, näitä häävieraita pyrkii sisään omissa vaatteissaan. Mä en ymmärrä, miten Jeesus antoi sinne hääsaliin asti tässä vertauksessa tämän miehen päästä. Mutta siihen se sitten loppuikin. Ja huomatkaa, kuningas sanoi, ystäväni, ystävä. Hän olisi ja hän oli lähettänyt häävaatteet tällekin miehelle, mutta se ei kelvannut. Jatketaanpa tätä vertausta. Mikä on tämä hääpuku ja mistä sen saa? Sen hääpuvun saa siellä Jeesuksen ristin juurella. Valkoinen hääpuku on Jeesuksen uskoville annettava lahja vanhurskaus. Sen saa lahjana, kun tulee syntisenä Jeesuksen ristin juurelle. Siellä Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta vääryydestä. Syntikuorma jää ristin juurelle ja Jeesuksen veri puhdistaa sydämen. Puhutaan jopa autuasta vaihtokaupasta. Synnit, se syntisäkki ja synnin orjuus vaihdetaan vanhurskauden viittaan ja Jumalan lasten vapauteen. Luonnostaan me ollaan kaikki synnin orjia. Se orjuus alkoi siellä paratiisissa sen käärmeen petoksen jälkeen. Siitä on kulunut jo paljon aikaa. Kohta 6000 vuotta. Mutta Jumala on tarjonnut myöskin vapautta siitä orjuudesta. Jesaja kirjoittaa. Ensimmäisessä luvussa, peseytykää, puhdistautukaa, pankaa pois pahat tekonne minun silmäni edestä. Oppikaa tekemään hyvää, harrastakaa oikeutta. Ojentakaa väkivaltaista, hankkikaa orvolle oikeus, ajakaa lesken asiaa. Niin. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkoiseksi, lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villanvalkoisiksi. Roomalaiskirjan kolmannessa luvussa sanotaan, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armossaan. Ja se lahja vanhurskaus on se valkoinen puku, se hääasu. Se annetaan siinä. Siis tämä mies, tämä häävieraaksi tullut, ei ollut käynyt siellä ristin juurella. Hän ei tarvinnut sitä, hän kulki sen ohitse. Ja häneltä puuttui se vaate, puku. Se ei kelvannut hänelle. Roomalaiskirjan 10. luvussa neuvotaankin näin. Sana on sinua lähellä. Se on uskon sana, jota me saarnaamme. Jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi,
ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Siinä on se paikka, se sana, jossa se syntisäkki jää pois ja alkaa se Jumalan lapsen vapaus. Ilmestyskirjan 3. luvussa sanotaan, joka voittaa, se näin puetaan valkeihin vaatteisiin. Enkä minä pyyhi pois hänen nimeänsä elämän kirjasta. Ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Jos me tunnustamme Jeesuksen Herraksi täällä ihmisten edessä, niin ihmeellistä, että Jeesus itse on luvannut tunnustaa saman henkilön siellä isän edessä ja taivaan enkelien edessä. Minä tutustuin tähän henkilöön, hän kävi minun ristini juurella. Hänellä oli vastaanotto minun kanssani eräänä päivänä. Ja nyt hän on täällä. Hänen velkansa on maksettu. No, vielä on yksi kysymys. Mitenkäs tähän taivaalliseen hääjuhlaan sitten matkustetaan? Mitenkä sinne päästään? Täällä on nyt jo häävieraat valmiina puvut päällä. Mutta nyt pitää sinne hääpaikallekin vielä päästä. Jeesus itse tulee hääjoukkoa vastaan ja tempaa heidät luokseen, lyhyesti sanottuna. Luetaan 1. Tessalonikalaiskirjeen 4. luvun kohdalta. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Mä oon monta kertaa ajatellut, kun nyt ihmiset on niin paljon matkustanut ennen koronaa, nyt taitaa olla taas se uudestaan aukea tämä tilanne. Jos sinne tarvitsisi itse pystyä menemään muuta, niin tämmöinen kielitaidoton mies, miten se sitten pystyy maailmalla matkustamaan? Mutta meille on luvattu, että meitä haetaan. Siellä erässä paikassa sanotaan, että on valtatie, jolta ei tyhminkään eksy. Hebrealaiskirjan 10. luvussa sanotaan, muistakaa entisiä päiviä, jolloin te valituksi tultuanne kestitte monet kärsimykset ja kilvoitukset. Älkää siis heittäkö pois uskallustanne, jonka palkka on suuri. Sillä te tarvitsette kestävyyttä tehdäksenne Jumalan tahdon ja saadaksenne sen, mikä luvattu on. Me haluamme olla niitä, jotka uskovat sielunsa pelastukseksi. Lopuksi haluaisin sanoa, jos joku ei ole vielä valmis, niin näihin hääjuhliin on tänä päivänäkin mahdollisuus päästä. Vielä tänä päivänä on armonpäivä. Ja hääsalissa on varmasti tilaa. Kaikki, jotka kutsun kuulevat, tulkaa. Ottakaa vastaan rahatta ilmaiseksi. Jeesuksen veri riittää kaikkien syntien sovitukseksi ja hinnaksi. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei kukaan, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän.
Kiitos Jeesus, että sinä elät. Kiitos Jeesus, että sinä niin paljon rakastit meitä. Että sinä olit valmis lähtemään sieltä taivaan kirkkaudesta. Sinä rakastit niin paljon luomaasi ihmistä, että sinä et antanut sen joutua saatanan valtaan lopullisesti, vaan sinä tulit tänne alas tekemään tyhjäksi perkeleen teot. Kiitos, että sinä olet voittanut. Sinä voitit siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä kuoleman. Sinä olit haudassa, mutta hauta ei voinut sinua pitää. Vaan sieltä Tuonelasta sinä otit vankeja saaliikseen, vanhan liiton pyhät, ja siirsit heidät paratiisiin, jossa he tänä päivänä odottavat meitä. Siellä ovat myöskin kaikki meidän rakkaamme, jotka ovat ummistaneet silmänsä, jotka ovat uskoneet evankeliumin, jotka ovat pukeneet häävaatteen, sen lahjavaatteen. Kiitos Jeesus, että jäät puhumaan ihmisten sydämille, pyhän hengen kautta, kaikkia. Aamen.